hälytys, taisteluhälytys, keskeyttäkää harjoittelu, johtajat välittömästi komentopaikalle. Aukko, taisteluhälytys, autoihin, mars, mars! Liikkuu, liikkuu! Nyt on kiire! Poliisi epäilee, että eilinen terroristi-isku Helsingin Itäkeskuksessa valmisteltiin täällä. Hetki sitten kohteelle ajoi 2 ajoneuvoa. Toinen poliisin etsintäkuuluttama ja toinen tuntematon vuokra-auto. Oman tiedustelumme mukaan ajoneuvossa oli 2 henkilöä, jotka ovat etsintäkuulutettuja vihollisen erikoisjoukkosotilaita luvatta maassa. Delta 50 sai välittömästi käskyn eristää kohteen sekä estää ajoneuvojen pääsy kohteelta pois. Alfa 1. Yeah. Toteuta välittömästi harjoittelemasi isku rakennukselle. Ota kiinni kaikki henkilöt rakennuksesta. Teillä on oikeus sotilaalliseen voimankäyttöön. Asia kunnossa. Nelonen 10. Jonne koukkaa oikealta. 4 vara-asemaan.